Moikka! Ja tässä on nyt MR-tikkari ja Riku. Mutta Riku ei voi nyt puhua. Niin, että mä oon täällä yksin. Täällä... Tässä kuvaamassa yksin, niin mä oon tässä Riku kanssa PvP:ssä ei voi nyt puhua. Niin, mutta tuo ensimmäinen video sekä tänut hemmetti ärsyttäviä ja enderpeareja. VM pois, hemmetti. Niin, tilatkaa ja tulkaa tää servu. Mä oon tässä operaattori. Niin mä voin antaa kammaa. Mutta en mä ehkä anna. Koska ei edes. Mutta näitä videoita tulee sitten joskus. No tulee näitä enemmänkin. No voi hemmetti. Fly. Hemmetti lagaa nyt. Nyt en. Niin, ja tästä voitettiin Riku ihan selvästi. Ja saat... No sillä on paljon paremmat kamat kumminkin. Niin, että pädäs. Toi jää perseestä, kun ei oo kaveria. No on tässä Mineessä kaveri, mutta tilatkaa ja niin. Ei muuta. Ja nytten moro.